Hyvää huomenta ja tervetuloa tähän Eduskunnan kirjaston järjestämään tiedonlähdekoulutukseen. Tämän päivän teemana on lainsäädäntöprosessin tiedonlähteet ja mun nimi on Erika Bergström, toimijohtavana tietoasiantuntijana täällä kirjastossa. Aluksi ihan muutama käytännön seikka. Voit osallistua koulutukseen esittämällä kysymyksiä ja kommentteja tällä samaisella YouTube-chat-kanavalla. Ja keskusteluun liittymiseen tarvitaan Google-tili. Tämän koulutusaineiston voit saada minulta koulutuksen jälkeen. Eli jos haluat koulutusaineiston, niin lähetä sähköpostia ruudulla näkyvään osoitteeseen. Koulutus myös tallennetaan, eli on katsottavissa myös tämän koulutuksen jälkeen tällä samalla Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla. Otetaan hyvin mielellään vastaan palautetta koulutuksesta. Sitä voi lähettää suoraan minulle tai sitten palautetta kirjastolle lomakkeella, joka löytyy kirjaston etusivun alareunasta. Koulutuspalautetta voi antaa myöskin siitä, että millaisia koulutuksia haluttaisiin jatkossa annettavan. Tämän oman koulutuksen jälkeen on vielä tulossa yksi koulutustilaisuus 4.5.2021 ja sen teemana on Finlex ja muut säädöslähteet ja kouluttajana kollegani Marja Autio. Mutta tämän päivän teemoihin. Olen jaotellut tämän koulutukseni siten, että puhun ensiksi hieman yleisesti lainsäädäntöprosessin vaiheista. Sen jälkeen siirryn kertomaan säädösvalmistelusta ja sen tiedonlähteistä, lakiehdotuksen eduskuntakäsittelystä ja lain vahvistamisesta ja julkaisemisesta. Viimeiseksi näytän vielä sitten tällaista lakihankkeiden tietopaketit-palvelua, joka on meidän kirjaston oma palvelu, jossa kootaan yhteen näitä eri lainsäädäntövaiheen aineistoja. Ja tämä mun koulutus on aika yleisluontoinen. Käyn yleisesti läpi näitä asioita, näytän tiedonlähteitä ja vinkkejä siitä, miten tietoa voi hakea. Esimerkiksi tuosta eduskuntakäsittelyvaiheesta, niin parempi koulutus on tai syvällisemmin aiheeseen mennään kollegani Kristiina Hakalan koulutuksesta valtiopäiväasioiden ja asiakirjojen hausta, joka pidettiin tässä aikaisemmin keväällä ja jonka tallenne on edelleen katsottavissa. Mutta yleisesti lainvalmistelusta ja lainsäädäntöprosessista. Mä oon tähän aineistooni ottanut kaksi tällaista mielestäni hyvää aineistoa, josta pystyy tutustumaan tuohon lainsäädäntöprosessiin ja sen eri vaiheisiin. Toinen niistä on tämä Finlexin lainvalmistelun prosessiopas. Ja tämä on ihan vapaasti kaikkien käytettävissä netissä Finlexin sivuilla. Ja tämä on sillä tapaa rakennettu, että tämä on kronologinen esitys siitä, että miten lakialoite etenee. Ja niin kuin näette, niin täällä on näitä pallukoita, missä on eri vaiheet, niin ne pystyy avaamaan ja saamaan lisää tarkempaa tietoa kustakin vaiheesta. Ja lainsäädäntöprosessi, niin ajattelin, että lyhykäisyydessä kerron siitä tässä ja sitten tarkemmin koulutuksen aikana mennään sitten niihin tiedonlähteisiin ja niihin mahdollisuuksiin hakea lisätietoa kustakin vaiheesta. Ja lainvalmisteluun niin voi tulla eri reittejä. Usein on hallitusohjelma semmoinen yksi keskeinen syy lähteä valmistelemaan uutta lainsäädäntöä. Myöskin esimerkiksi ministeriöiden lainsäädäntösuunnitelmat,
lakialoite, kansanedustajan lakialoite, kansalaisaloite voi olla sellaisia syitä, miksi lähdetään valmistelemaan uutta lainsäädäntöä. Sitten myöskin esimerkiksi EU-lainsäädäntö, se, että on joku vaikkapa EU-direktiivi, joka pitää implementoida Suomessa, niin voi olla se aloite sille uudelle lainsäädännölle. Ja ensimmäinen tämmöinen vaihe lainsäädäntöprosessissa niin on tuo esivalmisteluvaihe. Ja siinä kartoitetaan sitä aihetta ja mietitään, että onko tarvetta uudelle lainsäädännölle vai onko tämä sellainen asia, joka voitaisiin ratkaista jollain muulla kuin lainsäädännöllisillä keinoilla. Ja esivalmisteluvaiheessa tehdään sellaista alustavaa kartoitusta ja alustavaa tämmöisten valmisteluaineistojen keruuta ja arviota siitä, että millaista lainsäädäntöä tarvitaan ja sitten tehdään sen jälkeen päätös siitä, että siirrytäänkö tai että jatketaanko sitä valmistelua, eli siirrytäänkö tuohon perusvalmisteluvaiheeseen. Ja perusvalmistelu on usein se pitkäkestoisin vaihe sitä lainvalmistelua, eli siinä käydään sitten ihan perusteellisesti läpi taustoja, tehdään vaikutusten arviointia ja eri tavoin kartoitetaan aihetta, tehdään usein kansainvälistä vertailua. Ja sitä perusvalmistelua voidaan tehdä joko virkatyönä ministeriössä tai sitten voidaan asettaa jonkinlainen valmisteluelin, esimerkiksi työryhmä tai komitea, selvityshenkilö, joka tekee sitä perusvalmistelua. Ja sitten kun on tultu sellaiseen kohtaan, että katsotaan, että se perusvalmistelu on valmis, että on jonkinlainen esimerkiksi työryhmämietintö tai luonnos hallituksen esitykseksi, niin sitten siirrytään tuohon lausuntovaiheeseen. Eli se luonnos tai mietintö tai vastaava, niin lähetetään lausuntokierrokselle ja kuullaan sidosryhmiä, kansalaisia siitä, että millaisia kommentteja ja näkemyksiä siitä ehdotuksesta nousee esille. Ja tuo lausuntokierros on yleensä semmoinen 6-8 viikkoa, voi olla lyhyempikin joissain tilanteissa. Ja nämä lausunnot sitten kootaan yhteen usein tämmöiseen niin kuin lausuntotiivistelmäksi ja pyritään huomioimaan sitten jatkovalmistelussa. Eli katsotaan, että millaista kommenttia kentältä tulee ja pyritään sitten parantamaan sitä lakiesitystä, sitä hallituksen esitystä tämän jatkovalmistelun aikana. Ja sitten siinä vaiheessa, sitten kun sen kyseisen hallinnonalan niin kuin vastaava ministeri on sitä mieltä, että hallituksen esitys voidaan antaa, niin se viedään valtioneuvoston yleisistuntoon ja sieltä sitten niin kuin sitä reittiä kautta annetaan eduskunnalle, jonka jälkeen se siirtyy tähän eduskuntakäsittelyyn, se hallituksen esitys ja niihin eri vaiheisiin, miten eduskunnassa käy sen käsittelyn läpi. Jos lakiesitys eduskunnassa hyväksytään, niin eduskunnan vastaus lähetetään takaisin tuonne ministeriöön ja sieltä viedään tasavallan presidentin esittelyyn. Ja sitten kun presidentti on vahvistanut lain, niin se julkaistaan Suomen säädöskokoelmassa ja se astuu voimaan sen jälkeen. Ja se, mitä kannattaa muistaa, on se, että se lakiesitys ei aina niin kuin etene junana koko tätä prosessia läpi, vaan se voi niin kuin eri vaiheissa voidaan päättää, että se palautetaan aikaisempaan vaiheeseen tai että se niin kuin lopetetaan se lainvalmistelu. Voidaan niin kuin todeta vaikka perusvalmistelunkin yhteydessä, että ei edetä siinä hankkeessa. Tai hallitus voi jopa vetää takaisin hallituksen esityksen eduskuntakäsittelystä.
Mutta tämä on ne vaiheet, mitä yleensä tämmöinen laki käy läpi ennen kuin se julkaistaan säädöskokoelmassa. Ja tosiaan tässä Finlexin oppaassa niin jokaisesta vaiheesta voi lukea tarkemmin. Tämä oli tämä mun esitys, hyvin yleisluontoisesti esittelin sitä. Toinen aineisto, mikä on hyvä myöskin vähän vastaava, niin on tämä nuorten eduskuntasivulla oleva Näin lakeja tehdään -sivusto. Eli siinä on vähän sama idea, että näistä voi sitten lukea jokaisesta vaiheesta enemmän. Ja tämä on vähän ehkä lyhyemmin kuvailtu kuin se Finlexin opas, taas on ehkä enemmän sen lain valmistelijan näkökulmasta kirjoitettu. Tähän aineistoon laitoin myös linkin tällaiseen lyhyeseen animaatioon, Näin laki syntyy. Se on ihan hauskasti tehty ja se on myöskin siellä nuorten eduskuntasivustolla. Tähän mun aineistoon mä oon koonnut joitakin kirjoja ja artikkeleita, joissa kerrotaan lainsäädäntöprosessista, lain valmistelusta. Ja yleensä haluan aina nostaa esille näitä meidän kokoelmista olevia aineistoja, koska ne on hyvä tuki siihen, jos haluaa sitten syvällisemmin perehtyä aiheeseen. Ja tuossa voisin ihan erityisesti mainita tämmöisen uuden teoksen, eli tuon Matti Niemivuon viime vuonna julkaistun lainvalmistelu, oikeudelliset perusteet ja käytäntökirja, jossa hän käy läpi juuri näitä lainvalmisteluun liittyviä vaiheita. Siinä on vähän myöskin tämmöistä historianäkökulmaa kirjan alussa ja sitten hän on analysoinut joitakin tämmöisiä isompia lainvalmisteluhankkeita, että miten käytännössä edennyt. Et toi on semmoinen tuore teos aiheesta, jota voin suositella. Mutta tämän yleisesittelyn jälkeen niin siirrytään tuohon säädösvalmisteluun ja sen tiedonlähteisiin. Eli tuossa kerroinkin jo aikaisemmin siitä, että aloite säädösvalmisteluun voi tulla eri reittejä, eli hallitusohjelma, ministeriön strategia, ministeriön lainvalmistelusuunnitelma, mutta myöskin sitten yksittäisen kansanedustajan lakialoite, kansalaisaloite ja sitten eduskunnan lausuma, eli eduskunta voi antaa lausuman siitä, että tulisi ryhtyä jonkun lain valmisteluun tai uudistamiseen. Ja sellaisen hakuvinkin mä tuohon lisäsin, että jos säädösvalmistelu pohjautuu EU-lainsäädäntöön, niin silloin voi olla hyödyllistä tutkia myöskin EU-säädöksen valmisteluaineistoja. Eli EU-säädöksethän on usein syntyy niin kuin jonkinlaisina kompromisseina eri jäsenvaltioiden näkemysten niin kuin kompromissina. Ja silloin niin kuin se, että lukee niitä EU-säädöksen valmisteluaineistoja, niin voi olla hyödyksi ymmärtää niitä taustoja. Ja jos mietitään hallitusohjelmaa, niin sehän on tämmöinen strateginen linjaus. Ja mä voisin avata tuosta nyt tämän pääministeri Marinin hallitusohjelman. Ja siinä on listattu näitä on näitä toimenpiteitä ja sitten on myöskin tämmöinen kohta kuin hallitusohjelman seuranta, eli siinä niin kuin tehdään tällaisia raportteja siitä, että miten se hallitusohjelma on edennyt. Ja täällä valtioneuvoston sivuilla on Marinin hallitus esitelty, mutta täältä on myöskin mahdollista hakea näitä aikaisempia hallituksia ja ministereitä ja niitä aikaisempia hallitusohjelmia. Eli jos on kiinnostusta katsoa että jonkun aikaisemman hallituksen ohjelmaa, niin ne löytyy täältä sivulta hyvin esitelty. Täältä voi valita sen haluamansa hallituksen ja sitten katsoa sitä kokoonpanoa ja lukea
hallitusohjelmaa. Ja tämä on tavallaan myöskin ehkä semmoisessa niin kuin historiallisesti kiinnostavaa niin kuin katsoa, että millä tapaa nämä hallitusohjelmat, niin kuin se tyyli tehdä niitä on muuttunut, niin katsomalla näitä aikaisempia. Täällä on myöskin tällaista tilastoa näistä aikaisemmista hallituksista, eli puoluejakaumaa ja sen tyyppistä. Sitten hallitus tekee tai antaa eduskunnalle aina tämmöisen suunnitelman seuraavalla istuntokaudella annettavista hallituksen esityksistä. Mennään kohta sinne sivulle. Mä näytän, miten sitä voi selata sitä suunnitelmaa. Aikaisemmin se oli aina tämmöinen pelkästään PDF-muotoinen lainsäädäntösuunnitelma, mutta nyt tuolla valtioneuvoston sivuilla on myöskin tämmöinen päivittyvä lainsäädäntösuunnitelma, jossa voi tosiaan eri tavoin suodattaa sitä ja katsoa itseään kiinnostavan hallinnon alan niin kuin tulevia esityksiä. Sitten on myöskin tämä Marinin hallitus on julkaissut tämmöisen lainsäädäntöohjelman, jossa tämä on ihan julkaisu, joka löytyy e-julkaisena tuolla Valto-tietokannasta, jossa on koko vaalikauden keskeiset lainsäädäntöhankkeet. Eli tällainen julkaisu. Mutta katsotaan tätä erityisesti nyt päivittyvää lainsäädäntösuunnitelmaa. Eli mä tulin nyt tänne valtioneuvoston sivuille. Tämä on tämä päätökset -välilehti. Ja täällä on lainsäädäntösuunnitelma ja ohjelma. Ja tämä suunnitelma, niin tosiaan sen voisi avata PDF-muodossa, mutta täällä on tämmöinen haku, eli niin kuin näette, niin täällä on lainsäädäntösuunnitelmassa 198 hallituksen esitystä. Ja tuolta hae rajaa tuloksia, niin sieltä mä voin valita tai tehdä niin kuin rajauksia. Tässä mä voin esimerkiksi nyt katsoa kevätistuntokautta 2021. Ja valita täältä vaikka tuon opetus- ja kulttuuriministeriön ja päivitä tulokset. Niin tästä mä näen nyt, että 15 hallituksen esitystä on tarkoitus kevätistuntokaudelta tuolta OKM:n hallintoalalta tulla. Ja täältä niin kun selaamalla niin mä näen sitten, että täällä on mukana tämä tekijänoikeuslain muuttaminen, mitä niin kuin itseäni kiinnostaa. Eli niin kuin tällä tapaa on mahdollista tehdä näitä. Täällä on tosiaan nyt jo syysistuntokauden 2021 esityksiä mukana. Eli tällä tapaa on mahdollista näitä tarkkailla. Ja tässä on niin kuin myöskin niin kuin sellaisia mahdollisuuksia rajata, että voi rajata, että onko niin kuin vasta valmistelussa, onko annettu eduskunnalle jo, onko säädös hyväksytty tai poistettu istuntokaudelta. Eli jos mä katson tuosta vaikka, että mitä esityksiä, missä säädös on hyväksytty nyt, jotka on annettu kevätistuntokaudella, niin tuossa löytyi yksi ja se oli tämä kuntavaalien siirtämistä koskeva esitys. Eli tämä on semmoinen mun mielestä hyvä tämä lainsäädäntösuunnitelma, jos haluaa niin kuin olla ja tarkkailla niitä, että mitä esityksiä on tulossa ja mitä on niin kuin käsittelyssä. Tämä on yksi hyvä tiedonlähde siihen. Sitten on tällaisia ministeriökohtaisia suunnitelmia. Eli tuohon aineistoon lisännyt pari tällaista suunnitelmaa. Siinä on sisäministeriön lainsäädäntösuunnitelma ja sosiaali- ja terveysministeriön toimintasuunnitelma. Eli mä en niitä avaa nyt tässä koulutuksessa, mutta jos haluatte aineiston, niin löytyy suorat linkit siihen. Siinä niin kuin pitää muistaa, että sen hallitusohjelman lisäksi niin tietenkin ministeriöt niin valmistelee lainsäädäntöä myös sen pohjalta, että on lainsäädäntö, joka on vaikka vanhentunut joltain osin ja on tarve muuttaa sitä lainsäädäntöä, niin
vaikka ei olekaan hallitusohjelmahanke, niin paljon myös sellaista lainsäädäntöä valmistellaan. Ja hyvä muistaa, että lainsäädäntöhankkeetkin on hyvin erilaisia. On hyvin isoja hankkeita, jossa säädetään, valmistellaan täysin uutta lainsäädäntöä, ja jotka vaatii hyvin perusteellisen ja pitkän lainvalmistelun. Mutta sitten on paljon myöskin tämmöistä pienempää niin kuin teknistä muutosta lainsäädäntöä, jossa muutetaan vaikka vaan jotain yhtä pykälää jossain laissa ja sillä tapaa, jotka ei sitten taas ole niin isoja hankkeita. Että näitä on hyvin erityyppisiä. Tuosta vähän kansalaisaloitteesta niin kuin yhtenä tapana aloittaa lainvalmistelu, eli äänioikeutettu Suomen kansalainen voi tehdä kansalaisaloitteen, jolla ehdotetaan uutta lakia, muutosta olemassa olevaan lakiin tai olemassa olevan lain kumoamista. Ja kansalaisaloite niin otetaan eduskunnassa käsittelyyn, jos aloite saa vähintään 50 000 kannatusilmoitusta 6 kuukauden sisällä. Ja tuossa on linkki eduskunnan sivuille ja sitten tuonne OM:n kansalaisaloite.fi-sivustolle. Ja tuolla eduskunnan sivustolla on esimerkiksi linkit viimeksi annettuihin kansalaisaloitteisiin. Ja vähän muutakin tietoa tästä kansalaisaloitteesta. Sen voisi todeta tässä, että suurin osa näistä lakiesityksistä annetaan eduskunnalle hallituksen esityksinä. Eli se on se yleisin. Ja tuossa mainitsinkin jo tuossa alussa, että ne valmistellaan joko virkatyönä tai tämmöisen valmisteluelimen toimesta. Ja ne vaiheet ministeriössä niin oli tosiaan tämä esivalmistelu ja päätös siitä, että lähdetäänkö sitä sitten edistämään uutta lainsäädäntöä. Sitten oli se perusvalmisteluvaihe, joka oli se pisin vaihe, johon sisältyi muun muassa sitten tämä vaikutusten arviointi ja lausuntokierros. Ja sitten semmoinen vaihe, mikä tuossa en mainittu tuossa aikaisemmassa vaiheessa, niin mikä myöskin niin kuin sisältyy siihen lainvalmisteluun ja on oma työnsä, niin on näiden kääntäminen, hallitusten esitysten kääntäminen ruotsiksi ja laintarkastus ja semmoinen viimeistely, eli esimerkiksi ne säädösten johtolauseet, mitkä on siinä muutoslain yhteydessä ja nämä erilaiset viittaukset. Siinä on aika iso työ, että katsotaan myöskin se, että jos muutetaan yhtä lakia, niin minkä verran mainintoja muussa lainsäädännössä on, jota pitää myöskin muuttaa ja muuttaa niitä viittauksia. Et se on, sellaiseenkin menee paljon aikaa, kun säädetään tai valmistellaan lakeja. Ja tähän seuraavaksi näyttäisin valtioneuvoston hankkeet-sivua. Ja tämä avattiin tässä muodossa, tämä valtioneuvoston hankepalvelu 2017. Ja ennen tätä niin oli sellainen kuin valtioneuvoston hankerekisteri HARE, mikä vastasi vähän tätä palvelua, mutta tämä on nyt tehty sillä tapaa vähän käyttäjäystävällisempi palvelu. Tämä on siis sivu, josta voi hakea tietoja ja asiakirjoja näihin lainsäädäntöhankkeisiin liittyen. Säädöshankkeiden lisäksi niin täällä on myöskin kehittämishankkeita ja sitten on erilaisten toimielinten kokoonpanoja. Eli tässä on myöskin muuta kuin pelkkiä säädöshankkeita. Mutta tämän voi tietenkin tämän haun, jos ollaan kiinnostuneita nimenomaan säädöshankkeista, niin rajata tuohon säädösvalmisteluun, mennä sille välilehdelle. Tässä voi tehdä hakua. Mä voisin näyttää jonkun haun. Eli jos mä otan vaikka nyt tuohon jäte,
muistelen, että on jätelain uudistamista meneillään, niin tuolla jätelahaulla niin saan esille 5 hanketta, joista tuossa on nyt tuo EU:n jätesäädöspaketin toimeenpano, joka on se mua kiinnostava. Niin voin näyttää tämän hankesivun, eli täällä on yleensä semmoinen vaihe, että missä niin kuin vaiheessa se esitys on. Eli tässä näette, että tässä on ollut arvio siitä esittelyviikosta, joka on hieman muuttunut, mutta on annettu eduskunnalle 25.3.2021. Ja siinä on tuo hallituksen esityksen numero ja linkki eduskunnan sivuille, kun tämä on kyseinen hanke on sellainen, joka on jo annettu eduskunnalle. Mutta sitten täällä alhaalla niin on tosiaan, no tässä on tämmöinen tiivistelmä aiheesta, mutta täällä on myöskin niin kuin esimerkiksi lausunto, tämä lausunnot ja lausunto, no itse asiassa täällä ei ole näitä itse lausuntoja, koska ne on nyt tässä tapauksessa tuolla lausuntopalvelu.fi:ssä, mutta lausuntopyyntö ja luonnos hallituksen esitykseksi. Ja täällä, itse asiassa täällä ne olikin kyllä mukana siirretty tännekin nämä annetut lausunnot. Eli tässä tapauksessa niin lausunnot on sekä tuolla lausuntopalvelu.fi:ssä että sitten täällä asiakirjat kohdassa tällä hankesivulla. Joissakin tapauksissa ne on pelkästään täällä eikä tuolla lausuntopalvelu.fi:ssä. Siinä on vielä vähän eroja eri hankkeissa. Ja sitten vastuuhenkilöt, että ketkä ne on ne, jotka on tätä valmistellut, tätä hanketta. Eli tämä hankeikkuna tai tämä hanke, valtioneuvoston hankkeet-sivusto niin on sellainen, mitä itse käytän paljon, kun haluan nähdä, että mistä vaiheessa joku hanke on. Ja mä voisin tehdä tällaisen haun tähän kuin pikaluotto. Ja mä haen nyt ensin tällä tapaa, että mä näen, että mä en saa yhtään tulosta. Eli nyt ei näyttäisi olevan tällä hetkellä vireillä niin kuin pikaluottoihin liittyviä lainsäädäntöhankkeita. Mutta täältä tarkenna kohdasta, niin mä voisin valita, että mä katonkin päättyneitä hankkeita. Päivitän tulokset. Ja silloin mä näen niin kuin nämä aikaisemmat pikaluottoihin ja pikaluottolainsäädäntöön liittyvät hankkeet ja voisin niitä sitten katsoa tarkemmin. Eli tuolta tarkenna kohdasta niin pystyy eri tavoin rajaamaan sitä hakua. Voi valita esimerkiksi tietyn ministeriön hallinnonalaan kuuluvat hankkeet. Tai voi tosiaan rajata ajallisesti tai sitten käyttää tätä, että sisällyttääkö siihen vaan käynnissä olevat hankkeet, onko ne hallitusohjelmahankkeita ja niin poispäin. Eli tämä hankkeet-sivusto on hyvä tiedonlähde varsinkin vireillä oleviin lainsäädäntöhankkeisiin liittyen. Tuossa on muutama kuvankaappaussa tuossa mun aineistossa, mutta vaikutusten arvioinnista. Niin lainvalmistelun yhteydessä tehdään aina vaikutusten arviointia siitä, että millaiset vaikutukset sillä valmisteilla olevalla lainsäädännöllä olisi ja tosiaan, että mitä vaihtoehtoisia ratkaisuja sille voisi olla. Ja se, mitä usein arvioidaan, niin on taloudelliset vaikutukset, mutta myöskin muita, esim. Ympäristövaikutuksia, vaikutuksia viranomaistoimintaan, yhdenvertaisuuteen, tasa-arvoon ja niin poispäin. Nämä on semmoisia, mitä pitäisi arvioida. Ja tässä on ollut paljon kirjoituksia tästä viime vuosina siitä, että tehdäänkö näitä vaikutusten arviointeja tarpeeksi hyvin ja kirjataanko ne tarpeeksi hyvin sinne hallituksen esityksiin. Ja tämän, tavallaan tätä taustaa vasten, niin Suomeen
perustettiin 2015 loppuvuodesta tämmöinen lainsäädännön arviointineuvosto. Ja tämä arviointineuvosto niin antaa valikoiduista hallituksen esityksistä sen lausunnon, että onko ne vaikutusten arvioinnit tehty tai asianmukaisesti ja tarpeeksi hyvin. Ja mä siirryn nyt tänne arviointineuvoston sivulle. Ja täällä ne sitten pystyy lukemaan ne lausunnot. Eli jos katsoo tuossa, niin tuossa on avoimen datan direktiivin täytäntöönpanoa koskevan lainsäädännön HE-luonnosta on arvioitu ja siitä on lausunto saatavilla. Eli tulee aina lausunto ja sitten yleensä myöskin tiedote siitä, kun se on tehty se lausunto. Ja täällä on tosiaan lista niistä hallituksen esityksistä tai esitysluonnoksista, jotka on valittu arvioitavaksi. Ne niin päätetään etukäteen. Ja tämmöinen vähän vastaavia niin kuin elimiä on myös muissa maissa. Eli tämä ei ole semmoinen, mikä olisi uniikisti vain Suomessa. Tuohon mä lisäsin vielä tuohon Kalvoon linkin tuonne oikeusministeriön sivuille, jos teitä kiinnostaa tämä lainvalmistelun kehittäminen, niin siellä on aika paljon erilaisia julkaisuja ja aineistoja aiheeseen liittyen. Kuulemisesta ja muutama sana. Eli tuossa aikaisemmassa vaiheessa jo mainitsin sen, että hallituksen esityksen luonnos tai työryhmämuistio yleensä lähetetään lausuntokierrokselle. Näitä lausuntokierroksia voi olla myös yhden hankkeen osalta useampia. Eli saatetaan jo semmoinen muokattu versio HE-luonnoksesta lähettää vielä uudestaan lausunnoille. Mutta myös muulla tapaa niin sidosryhmiä ja kansalaisia voidaan kuulla eri vaiheissa lainsäädäntöprosessia. Eli voi olla tämmöisiä kuulemis- ja keskustelutilaisuuksia, kyselyjä, sitten oli tämä lausuntomenettely ja sitten tämmöiset erilaiset sähköiset demokratiapalvelut. Ja nämä on ehkä niin kuin näitä uuden tyyppisiä keinoja otetaan pikkuhiljaa enemmän käyttöön. Esimerkiksi tuossa tekijänoikeuslain uudistamisessa niin on järjestetty useita tämmöisiä työpajoja, jossa siinä on taustalla direktiivin implementointi, niin jossa on ihan artiklalta käyty läpi ja yhdessä, niin kuin, yhdessä työstetty sitä uutta tai sitä direktiiviä ja sen implementointia Suomessa. Ja tuolla Finlexissä on myöskin tämmöinen säädösvalmistelun kuulemisopas, joka on myös ihan vapaasti käytettävissä. Tuossa tosiaan näitä sähköisen vaikuttamiskanavan eri osoitteita, eli tosiaan se lausuntopalvelu.fi. Useat hallituksen esitykset, niin kerätään ne lausunnot siellä lausuntopalvelu.fi:ssä. Ja niihin voi periaatteessa kuka tahansa vastata. Mä avaan ton sivuston. Eli tuossa esimerkiksi nyt näkyy, että mitkä lausuntopyynnöt on nyt vireillä ja niihin voi vastata. Usein, siis yleensä näitä niin kuin lausuntopyyntö osoitetaan myöskin sellaisille tahoille, sidosryhmille, jotka erityisesti katsotaan, niin kuin, että suunniteltu lainsäädäntö voisi kiinnostaa. Ja tuohon aineistoon lisäsin linkin myös kollegani Päivi Erkkilän tämmöiseen tietopakettiin kansalaisvaikuttamisesta. Eli jos teitä kiinnostaa niin kuin nämä eri tavat vaikuttaa lainsäädäntöön ja lainsäädännön valmistelu eri vaiheissa, niin tämä Päivin tietopaketti on siihen erittäin hyvä. Tosiaan niin kuin tuossa sen prosessin yleisesittelyssä niin mainitsin, että sieltä sen jälkeen, kun se lainvalmistelu on ikään kuin, niin kuin saatu siihen vaiheeseen, että on hallituksen esityksen luonnos ja ollaan valmiita etenemään, niin silloin se annetaan valtioneuvoston yleisistunnossa. Ja mä avaan ton sivun,
valtioneuvoston sivuilla, jossa on tämä yleisistunnon niin kuin päätökset. Eli tänne näissä päätöksissä on aina tämä, että on päätetty antaa tietty hallituksen esitys. Mutta täällä on muitakin päätöksiä, esimerkiksi niin kuin valtioneuvoston asetukset. Ne annetaan täällä tai käsitellään täällä valtioneuvoston yleisistunnossa. Ja sen mä voisin katsoa, että jos mä näen tästä jonkun asetuksen. Joo, täällä. Eli mä vaan avaan tuosta vaikka tollasen valtioneuvoston asetuksen maataloustukihakemuksien siirtämisestä. Niin täällä on tämä päätös ja asetusehdotus ja sitten täällä on tämmöinen muistio, pieni perustelumuistio tähän asetukseen liittyen. Ja tämä on sellainen, mitä meidän kirjaston tietopalvelussa usein kysytään, asetusten valmisteluaineistoja. Ja niitähän ei löydy eduskunnasta sillä tapaa, vaan ne on juurikin näiden uusimpien, sanotaan 5-6 vuoden ajalta muistaakseni, niin löytyy nimenomaan täällä niin kuin näissä valtioneuvoston päätösluetteloiden liitteenä täällä nämä perustelumuistiot, tai sitten niitä voi pyytää sieltä valtioneuvostosta tai kyseisestä ministeriöstä. Tämä on niin kuin sillä tapaa parannusta, että ne on julkaistu myös nyt täällä nykyään. Tuohon mainitsin myös tuossa aineistossa, että nämä valtioneuvoston päätökset, niin siitä voi tilata itselleen tämmöisen uutiskirjeen, jos on kiinnostusta seurata enemmänkin näitä päätöksiä, niin siinä on mahdollisuus tilata tämmöinen uutiskirje. Lakitutkapalvelu. Mä otin tähän mukaan nyt tähän mun aineistoon tämän lakitutkan. Tämä on tämmöinen Turun yliopistossa kehitetty palvelu, joka kokoaa yhteen sekä tuon lainvalmistelun että eduskuntavaiheen asiakirjat ja mahdollistaa siten tämmöisen niin kuin lakihankkeen elinkaaren tarkastelun. Ja tämä on toistaiseksi vielä beta-versiona, mutta että tämä on kiinnostava palvelu ja halusin sen tähän teille lisätä. Eli mä kirjoitan tuohon nyt oppivelvollisuus, niin näytän miten otetaan tuosta vaikka toi hallituksen esitys, niin tämä niinku palvelu niin esittelee nämä aineistot tällä tapaa, eli niinku tämmöisellä aikajanalla niin pystyy näitä eri, täällä on esimerkiksi näitä asiantuntijalausuntoja ja tai eduskuntakeskusteluja niin poispäin, niin näitä pystyy selaamaan täällä. Eli tämä on nyt tämmöinen uudehko palvelu. Jos siirrytään nyt tuohon eduskuntakäsittelyyn, sen tiedon lähteisiin. Tähän mä otin tämmöisen kuvan, joka on mun mielestä aika niin kuin hyvä tämmöinen yhden aukeaman esitys siitä, että miten eduskunnassa käsitellään lakiesitys. Eli tosiaan tässä näette, niin, mistä puhuin aikaisemmin, että voi olla hallituksen esitys, kansanedustajan lakialoite tai kansalaisaloite, jolla se lakiesitys annetaan eduskunnalle. Ja kun se on annettu, niin se ilmoitetaan täysistunnassa niin kuin saapuneeksi. Mutta ensimmäinen semmoinen varsinainen vaihe on tämä lähetekeskustelu. Ja se on sellainen tavallaan yleiskeskustelu siitä lakiesityksestä. Käsitellään ja evästetään oikeastaan valiokuntia myös siitä, että niin kuin mistä siinä on kyse siinä hankkeessa. Ja lähetekeskustelu voi olla joskus hyvin pitkäkin ja siellä sitten päätetään sen esityksen lähettämisestä valiokuntaan, erikoisvaliokuntaan. Yleensä on yksi valiokunta, joka laatii mietinnön
esityksestä. Ja sitten niin kuin saattaa olla muita valiokuntia, esimerkiksi perustuslakivaliokunta, joka antaa oman lausuntonsa sitten tälle mietintövaliokunnalle. Ja valiokuntakäsittelyssä niin valiokunta kuulee asiantuntijoita ja käsittelee sitä esitystä. Ja sitten kun mietintö on valmis, niin se siirtyy täysistuntoon ensimmäiseen keskusteluun, jossa se päätetään sisällöllisesti. Ja ensimmäisen käsittelyn jälkeen toisessa käsittelyssä lakiesitys joko hylätään tai hyväksytään. Ja 3 päivää vähintään pitää olla sen ensimmäisen ja toisen käsittelyn välissä. Ja jos eduskunta hyväksyy sen esityksen joko sellaisenaan tai muutettuna, niin sitten siitä annetaan eduskunnan vastaus, joka sisältää sitten sen lopullisen lain sanamuodon, niin se annetaan sitten takaisin sinne valtioneuvoston ministeriöön, josta se sitten taas menee eteenpäin presidentin esittelyyn. Ja tämä lakiehdotuksen käsittelyjärjestys koskee nyt tämmöistä tavallista lakia, jos se joka vaikuttaa perustuslakiin, niin pitää olla tämä perustuslain säätämisjärjestys, eli sitä en tässä nyt käy tarkemmin läpi. Ja näitä eduskunnan asiakirjoja voi seurata eduskunnan verkkosivuilta valtiopäiväasioiden ja asiakirjojen hakusivustolla. Ja mä avaan tämän nyt ja näytän tämän ihan pintapuolisesti, että miten tämä haku toimii. Tosiaan tässä taas niin kuin toistan sen, mitä sanoin alussa, eli Kristiina Hakalan aineistossa on sitten niin kuin parempi ja niin kuin perusteellisempi esittely valtiopäiväasioiden ja asiakirjojen hausta. Elikkä täällä niin on nyt siirryn eduskunnan aloitussivulle. Täältä kohta haku valtiopäiväasiat ja asiakirjat, niin täällä voin tehdä hakua. Tosiaan voisin tuossa siirtyä takaisin tuolle. Täällähän on myöskin niin kuin nämä uusimmat valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Jos on joku kiinnostaa joku ihan tuore asia, niin silloin se ehkä kannattaa selata täältä eikä ylipäätänsä siirtyä hakuun. Mutta mä näytän nyt tuon hakusivun ihan lyhykäisyydessään. Eli tähän aukeaa tämmöinen hakuikkuna, johon mä voin kirjoittaa jonkun hakusanan. Ja sitten kun olen hakenut, niin mä voin rajata sitä hakua näillä haun tarkentimilla täällä vasemmassa laidassa. Kirjoitan tähän nyt tämän oppivelvollisuuden ja teen haun. Ja tähän saan esille näitä hakutuloksia. Mä voisin rajata hallituksen esitykseen, eli valtiopäiväasiaan hallituksen esitykseen. Ja tuossa on se minua kiinnostava, eli toi hallituksen esitys eduskunnalle oppivelvollisuuslaiksi. Ja mä avaan täältä tämän käsittelytietosivun. Eli tämä käsittelytietosivu, niin siitä näkee kaikki nämä vaiheet eduskunnassa, että miten se on se asia edennyt eduskunnassa. Ja tässä alkuunhan niin kuin yhteenvetona niin näkyy, että tämä on hyväksytty muutettuna, eli niin kuin se on sillä tapaa jo käsitelty asia. Ja siinä niin kuin näkyykin, että tässä on annettu oppivelvollisuuslaki, ja siitä on suora linkki tuonne Finlexin niin kuin säädöskokoelmaan. Mutta täältä tosiaan mä näen, että tämä on vireilletuloasiakirjo, on tämä hallituksen esitys. Voin avata sen täällä joko PDF-muotoisena tai tämmöisenä HTML-tekstinä. Ja sitten täällä on nämä valiokunta-asiakirjat. Tässä on ollut niin kuin useampi valiokunta mukana. Ja sitten on se eduskunnan vastaus, minkä tuossa mainitsin, että mikä on se, mistä se lopullinen lain sanamuoto näkyy. Tosiaan tässä niin kuin näkee, että milloin se on annettu.
eduskunnalle. Siinä on ollut opetusministeri Li Andersson ja tuossa näkyy, että kuka niin kuin virkamies ministeriössä on ollut se vastuuvalmistelija. Se on ilmoitettu täysistunnossa 16.10. ja sitten lähetekeskustelu on ollut 3.11. Ja siinä pääsee pöytäkirjan asiakohtaan myöskin katsomaan sitä, lukemaan sitä lähetekeskustelua. Ja sitten tässä on todettu, että se on lähetetty sivistysvaliokuntaan ja perustuslakivaliokunta ja hallintovaliokunta antaa sivistysvaliokunnalle lausunnon. Ja tässä tosiaan niin kuin kaikki nämä vaiheet on katsottavissa ja asiakirjat luettavissa. Ja valiokunnissa kuultujen asiantuntijoiden lausunnot julkaistaan myöskin täällä sivuilla, kun se asia on loppuun käsitelty. Eli tuossa näette, että 138 asiantuntijalausuntoa on tässä asiassa niin kuin annettu, niin ne löytyy myöskin täältä. Mä otan toisen esimerkin. Kirjoitan tähän leskeneläke. Tässä taas mua kiinnostaisi niin kuin nyt hallituksen esitykset. Klikkaan hallituksen esitys ja tässä näette nyt tämmöisen HN 66 vuodelta 2021. Ja tässä on näette sitten, että tämä on annettu 22.4. Eli täällä ei nyt sitten ole näitä muita vaiheita vielä, koska tämä on keskeneräinen asia. Eli tästä niin kuin näette, missä vaiheessa se on se asia. Eli loppuun käsitellyistä asioissa on ne linkit sinne säädöksiin ja kaikki nämä valiokunta-asiakirjat ja nämä saatavilla. Ja sitten nämä keskeneräisissä on sinne asti, miten se on se asia ehditty käsittelemään. Joo, tuossa aineistossa on muutama kuvankaappaus ja ohje siihen hakuun. Mutta hyväksytyn lain vahvistaminen, eli eduskunnan vastauksesta, niin kuin mainitsin, niin siinä käy ilmi se hyväksytyn lain, se lopullinen sanamuoto. Ja tämä ministeriössä asiasta vastaava virkamies, niin vie tämän hyväksytyn lain sitten tasavallan presidentin esittelyyn, ja jossa presidentti sitten vahvistaa lain. Ja nämä presidentin esittelyn aineistot, niin ne löytyy sieltä valtioneuvoston sivustolta. Vähän samannäköinen tai hyvinkin samannäköinen sivusto kuin se valtioneuvoston yleisistunto. Eli niin kuin tuossa oli yleisistunto, niin tässä on tasavallan presidentin esittely ja sitten ne päätösluettelot siinä. Eli tältä sivustolta voi selata näitä esittelyaineistoja. Ja tämä vahvistettu laki niin julkaistaan viipymättä Suomen säädöskokoelmassa sekä suomeksi että ruotsiksi. Ja vuodesta 2011 lähtien niin sähköinen säädöskokoelma on ollut se ensisijainen julkaisumuoto. Ja se sähköinen säädöskokoelma julkaistaan Finlexissä. Ja tämä on hyvin linjassa sen kanssa, mitä muissa Euroopan maissa on menty siihen, että sähköinen säädöskokoelma on se ensisijainen ja sähköisenä julkaistaan säädökset. Ennen 2011 vuotta niin Suomessa se oli se painettu säädöskokoelma, joka oli todistusvoimainen. Ja siinä tietenkin silloin saatto tulla aina välillä vähän viivettä siinä julkaisemisessa, kun se tapahtui painettuna, mutta sitä ongelmaa ei ole nyt tämän sähköisen julkaisemisen kanssa. Ja tuolla laissa Suomen säädöskokoelmasta on sitten tarkempaa tietoa siitä säädösten julkaisemisesta. Viimeiseen osioon menisin tähän lakihankkeiden tietopaketteihin. Ja mä siirryn tuohon, no nyt mä tulin tähän eduskunnan kirjaston aloitussivuille ja täällä on
mainittu ajankohtaiset uusimmat nämä tietopaketit, mutta siirryn tuosta nyt tuohon lakihankkeiden tietopaketit palveluun. Ja tämä on palvelu, jonka me ollaan aloitettu täällä kirjastossa 2011 loppuvuodesta. Ja tämän taustalla on se, että saatiin paljon palautetta, että nämä lainvalmistelun aineistot, että vaikka ne onkin niin kuin verkossa hyvin pitkälti, niin ne on hieman hankalasti löydettävissä ja niitä pitää monesta eri paikasta hakea, mikä on ihan totta. Ja sen takia sitten kehitettiin tämä lakihankkeiden tietopaketit, LATI-palvelu. Ja tähän me tehdään valikoiduista lainsäädäntöhankkeista tämmöiset tietopaketit, jossa kerätään sitä aineistoa. Mä avaan kohta yhden paketin ja näytän teille. Ja kerätään tätä aineistoa ja seurataan sitä hanketta siihen asti, että laki on annettu. Ja sen jälkeen ei enää päivitetä tietopakettia, mutta me säilytetään se kuitenkin täällä sivuilla. Eli niin kuin näette, niin täällä on tämmöisissä vuosikansioissa näitä aikaisemmin tehtyjä tietopaketteja. Meillä on nyt semmoinen noin 130 pakettia täällä ja vireillä olevat on aina täällä omana osiona. Ja mä voisin ottaa tästä nyt vaikkapa ton henkilötodistelun vastaanottamisen videotallenteelta. Niin näissä paketeissa on aina ensin tämmöinen pieni tiivistelmä siitä, mistä siinä hankkeessa on kyse. Ja jonkinlainen arvio siitä, että miten se etenee. Sitten meillä on tämä valmistelu ennen eduskuntakäsittelyä, jossa on niin kuin valmisteluaineistoja, ministeriön sivu, erilaiset tämmöiset niin kuin erilaisia mietintöjä, työryhmämuistioita, ministeriöiden verkkosivuja ja niin poispäin. Meillä on käsittely eduskunnassa ja tässä niin kuin tämän otsikon alla me seurataan sitä hallituksen esitystä sitten, kun se on annettu. Tässä tapauksessa sitä ei ole vielä annettu, mutta tähän on otettu mukaan näitä aikaisempia niin kuin lakialoiteja. Täällä on yksi tämmöinen eduskunnan lausuma, jossa eduskunta on edellyttänyt, että hallitus joutuisasti selvittää tarpeen ja mahdollisuudet ottaa käyttöön järjestelmä, jossa suullinen näyttö niin kun otetaan kuva- ja äänitallenteen avulla. Eli täällä voi olla mukana myös tämmöisiä aikaisemmia niin kun eduskunta-asiakirjoja, mutta sitten kun se HE on annettu, niin me seurataan sitä sitten sen eri vaiheita. Täällä on oikeusvertailevaa aineistoa, kansainvälistä sääntelyä muissa maissa. Linkitetään muiden maiden säädöksiin, ei tehdä mitään säädöskäännöksiä eikä tiivistelmiä, vaan ihan puhtaasti linkitetään niihin muiden maiden säädöksiin. Sitten meillä on kirjallisuutta ja aiheeseen liittyvää tutkimusaineistoa. Nämä on eniten täällä niin kuin meidän omasta kokoelmasta olevia kirjoja ja artikkeleita, mutta myöskin saattaa olla sellaisia verkossa julkaistuja aineistoja, joita otetaan mukaan pakettiin. Uutisointia ja sitten tämmöinen muuta aineistoa, otsikko. Me otetaan mielellään vastaan ehdotuksia aiheista, joista halutaan näitä tietopaketteja. Eli täällä on tämmöinen kuin ehdota uutta lakihankkeen tietopakettia, linkki, joka avaa tämmöisen verkkolomakkeen. Siinä voi ehdottaa meille tai uutta pakettiaihetta. Voi ehdottaa myöskin niin kuin aineistoa lisättäväksi siihen meidän olemassa olevaan pakettiin. Eli jos huomaatte jonkun vaikkapa niin kuin artikkelin, joka on mielestäni hyvä ja joka olisi hyvä olla mukana täällä, niin sitäkin voi ehdottaa meille. Otetaan mielellään vastaan tosiaan palautetta tähän liittyen. Mutta tämä oli nyt viimeinen asia tässä mun koulutuksessa ja nyt tuossa kollega sanoi, että oli kysymyksiä tullut, katsotaan. Joo, eli täällä on kysymys joku lakien julkaisemiseen, eli että missä lait julkaistaan ja mistä voi mahdollisesti tilata tämmöisiä painettuja lakeja, niin tämä
oli, niin kuin mainitsin tuossa, niin Finlex on se, mä voisin avata tästä ihan Finlexin. Finlex on tämä juridinen portaali, jossa säädökset julkaistaan. Ja ne julkaistaan, jos otetaan tuolta tuo lainsäädäntövälilehti, niin täällä sähköisessä säädöskokoelmassa. Eli täällä niin kun tämmöisenä PDF-nä niin julkaistaan säädökset. Ja otetaan tuosta tämän näköisenä. Eli tämä nyt oli tuorein uusi laki tuossa, joka koski kalastuspolitiikan seuraamusjärjestelmästä ja valvonnasta annetun lain muuttamista. Eli täältä voi tulostaa itselleen tämän säädöksen ja täältä Finlexistä. Ja painettuna tätä ei oikeastaan enää ilmestykään tätä säädöskokoelmaa niin, että sitä voisi tilata itselleen. Sitten on tietenkin olemassa lakikirjoja, jotka sitten taas on tämmöisiä, niin kuin, siinä julkaistaan niin kuin ajantasastettuja säädöksiä, eli niin kuin tässä säädöskokoelmassa julkaistaan aina se annettu laki, joko täysin uusi laki tai muutos vanhaan lakiin. Sitten taas lakikirjoissa on ajantasastettuja lakeja, eli lakeja, johon niin kuin muutoslait on viety sinne niin kuin lakikirjan tai sinne alkuperäiseen lakiin. Samoin kuin täällä Finlexissä on myöskin ajantasaisia lakeja, jossa on just alkuperäisiin lakeihin viety ne muutokset. Mutta se virallinen säädöslähde on se Suomen säädöskokoelma, joka julkaistaan täällä Finlexistä. Ja sen verran tietenkin tässä nyt mainosta niin kuin seuraavasta koulutuksesta, joka on silloin 4.5. että silloin kollegani Marja Autio kertoo enemmän nimenomaan tästä Finlexistä ja miten tätä lainsäädäntöä voi täällä Finlexissä hakea. Katon vielä, täällä oli alkuperäiset laitet, kuka ne säilyttää ja miten ne on allekirjoitettu. Hyvä kysymys, siis tasavallan presidenttihän allekirjoittaa lait, kun hän vahvistaa ne, niin kuin hän vahvistaa ne allekirjoituksellaan. Ja siitä en tarkemmin tiedä, mutta mä oletettavasti ne siellä niin kuin valtioneuvostossa nämä originaalit sit säilytetään ja heidän arkistoidaan. Hyvä, muita kysymyksiä ei tainu olla. Mä laitan vielä tästä ton viimeisen kalvon tässä aineistossani, eli vielä kertauksena, että jos tämän koulutusaineiston haluaa itselleen, niin tuohon minun sähköpostiin niin voi laittaa viestin, niin lähetän sen koulutusaineiston. Ja tosiaan myös jälkikäteen on katsottavissa tässä YouTube-kanavalla tämä koulutus. Ja palautetta otetaan mielellään vastaan ja myöskin niin kuin uusista koulutusaiheista. Ollaan tosi uteliaita kuulemaan, että millaisista aiheista meiltä toivottaisiin koulutuksia. Mutta kiitän paljon kuulijoita ja toivotan hyvää päivänjatkoa.